Siellä on sitten sellainen kohta, mihin se tolppa laitetaan, sellainen pussukka siellä ylhäällä. Niin kato, että se ei ole solmussa. Tähän tulee semmonen lätkä. Niin tulee, se on tuolla jossain. On tässä mitään eroa näistä kaikista. Sitten ei tätä löydy kyllä YouTubesta. Eipä. Eipä tänne päin. Tää on kestänyt jo 2 tuntia. Te ootte aika hyviä. Mä tulin vasta vartti sitten. Onko se luppo sieltä? Vitun koskenkorva, koita nyt keskittyä. Tämä toinen kapula käteen. Yhteen 1, 2, 3, 4. Toi menee jo nyt ihan Kello oli sitten teippiä. Mitä nyt tehdään, kun tää putos? Liitä se yksi. Tää on leveytys. Toi on säätänä tiimari, kato se tää hoppari. Mites tää on? Me laitetaan sinne reikkiin. Tää on vähän niinku teidän hommia. Kato nyt, ota tosta kiinni ja työnnät sen tapin tonne. Ei kyllä osu. Se osu sulla. Laita silmät Ei kiinni. mä tottunut, kun ei karvoja. Tai ei sänkiä. Ymmärsit sä mitä mä tarkoitin? Jos mä venytän tää tänne reikään, niin jotain ratkee. Niinhän ne naiset sanoo. Kuka sano mitään sen jälkeen? No, voisin joku jutun kertoa. Tietääks, Harri, mistä sanonta tulee, että vettä tulee kuin Esterin perseestä? Se äiti Esteri. Ei. Vaan se pumpu, mikä on paloautoissa, on Esteri-merkkinen. Onko? Ai joo. Harri äitin nimi on Aila Esteri. Niin. Ei vittu, no ihan lämmö. Meillä on aivan kylmää kaljaa. Kylmi oli ihan lämmö. Jyrki, älä pyrki. Toi on nukkunut itsensä nätiksi. Nimenomaan. Mun musiikkivalikoimasta ei kyllä löydy. No niin, nyt on videolla nyt. Reilusti vaan. Et uskalla tökätä Jyrki. Nyt tuli amppari siihen samaan aikaan. Amppari tuli just sopivasti. Siinä lukee hiilijalanjälki hyvitetty. Niin. Voit juoda koko pullo. Sanoit, että siinä on pirtu. Kato miten suu ammuttaa tuolta pohjasta. Ei mikään pornoelokuva pitänyt olla. Miksi kaikki aina mun kuvauksista tekee pornoa? En mä tiedä. Katsotaan sitten kuvaa. Tuolla isommalta kuin siinä. Simo muuten näytti helvetin pieneltä. Mikäs tässä? Ei varo puhelin. Älä kaada enää. Puhelin on taskussa, ei sinne mennyt. Herätys! Ollaan perillä. Älä tipaa sieltä. Miltä nyt tuntuu? Kuulen mä kaiken, mä näen, mä sun luoksesi tuun. Oliks nytkin mies? Haluatko oikein istuttaa? Onpas peliä sitten.
Okei, selfie kuvaa. Selfie.